Selvittääkö Joosepin? Kyllä sekin olisi. Sitten on toi työkaveri toinen. Ei näy sinne ketään mitään. Mitäs me tehdään? Ollaanko me tässä ylhäällä kuitenkin? On se. On siellä tää ja... Tunneli. Jop. Check. Ole hyvä. Mene ylös jo. Sieltä. No molemmat katsotaan. Tos. Kamus venstaa, kamus venstaa. Näkyy tuolta ali. Näkyy ali. Hei, kato, kato sinne päin, on rekan vieressä. Joo joo, mä tuun, mä tuun. Toinen on rikki tässä näin rekan vieressä. Mä lataan. Se ei oo mikään kiinni, meidän peli. Merkkaa mulle. Auton luo jossain. Hvis du kan lægge dig her. Og en der. Han løb. Kan du save mig nu? Sabuta. Er der en der? En der? En der? Se herättää just toisen varmaan. Kun se on tos. Kun tos. Ai jes. Hieno suoritus. Tuttu, mä pelasin huonosti. Toi on ihan vitun kova ase. Huhhuh. Mä ammuin ohi. Ah no. Kato nyt tuolla ne vittu hirvee pala. Kato nyt. Joku kolme laukausta. Neljäs. Mä en saanut... Mä en saanut tästä skilli. Mä sainko? Niin. Tasa peli. Sulla oli vähän enemmän damaa. No onko pikkasen jo? Ei vittu. Mut siis... Joo. Mut tosi moni näistä kato mun killeistä oli silleen, että mä ammuin pari vikaa laukausta ja sit tuli...